Porvoon tiesin kaupunkina, mutta en ollut käynyt muistaakseni aikaisemmin kuin kerran Porvoossa, ennen kuin muutin tänne sitten työn perässä. Oli helppo muuttaa, oli helppo löytää mieluinen asunto. Töihin pääsi hyvin mukaan semmoiseen tosi kannustavaan porukkaan, mihin oli hyvä vasta valmistuneena niin kuin tulla mukaan ja silleen kasvaa siihen omaan opettajuuteen ja vahvistaa sitä omaa ammattitaitoa. Porvoohan on kasvanut jo peräti 100 vuotta koko ajan, että on niin kuin mukava olla tällaisessa kasvukaupungissa ja sitten tosiaan omalla panoksellaan sitten luoda niitä edellytyksiä sille kasvulle. Meillä on todella paljon tapahtuu ja sen takia täällä on paljon palloja ilmassa koko ajan ja sitten tulee aina hyvä fiilis, kun ne menee osa aina maaliinkin. Jos sulla on hyvä idea ja se on toteuttamiskelpoinen ja vielä taloudellisesti fiksu, niin kyllä ne eteenpäin menee. Förstås har jag de där vardagliga arbeten som jag gör varje dag, men därtill har jag jättemycket utvecklingsarbete och det är det som är jätteintressant. Vi gör jättemycket samarbete med olika enheter och också med helt från andra sektorer, men också med olika andra parter. Så man får nog vara jättemycket i kontakt med olika människor, både här inom organisationen och också ytterom organisationen. No mä koen, että mä teen työtä päästi tietysti Porvoon kaupunkilaisille ja koetetaan rakentaa hyvää, toimivaa ympäristöä, missä on kiva asua, mikä tulee paras kotikaupunki. Mutta kyllä mä sitten myös toisaalta teen omille työkavereillekin sitä töitä ja koitan niin kuin tukea siinä heidän työssään. Olisi ihan kiva saada tällaisia uusia näkökulmia ja uusia ideoita aina uusilta henkilöiltä. Että se on ihan kiva, että jengi säilyy, porukka säilyy, mutta on se joka kerta aina kun uusi rekrytointi tulee ja uusi tyyppi, niin aina siitä tulee vähän uutta potkua ja uusia ideoita, niin se on tosi kiva siinä. Tasapuolisuus ja oikeudenmukaisuus, mikä mä pyrin omassa työssäni ja toivon kanssa sitten, että mua kohdellaan näillä samoilla arvoilla ja onkin kohdellut. För att jag bor också i Borgå så allt som jag har runt omkring mig är jättenära. Min arbetsplats, barnens daghem, hela vardagen rullar på ganska lätt för att det är så korta avstånd till alla ställen. On niin kuin alusta asti tämä työ on tuntunut ja tuntuu tosi merkitykselliseltä. Mä pääsen hyödyntämään mun omia vahvuuksia, mä pääsen kehittämään mun heikkouksia, mä pääsen kasvamaan niin kuin työntekijänä ja niin kuin opettajana. Ja kollegoilta tiedän, että just eläkkeelle asti.